Hyvää iltaa munkin puolesta ja terveisiä Jyväskylästä. Eli mä olen Hanna Männikkölahti, suomen kielen opettaja ja selkomukauttaja. Ja mä oon mukana tässä lukuklaani kiertueella joko livenä tai sitten näin videon välityksellä sen takia, että mun mukauttamista selkokirjoista 2 on mukana lukuklaanipaketeissa. Eli toi kuvassa näkyvä punainen kuin veri on yhdessä paketissa. Siinä on mukana se alkuperäinen kirja ja sitten selkokirja. Ja lisäksi Kari Hotakaisen Tuntematon Kimi Räikkönen selkokielisenä versiona on mukana kaikkien, tai molemmat versiot ovat mukana kaikissa lukuklaanipaketeissa. Ja nyt seuraavan parinkymmenen minuutin aikana mä kerron teille selkokirjoista yleensä ja siitä, mitenkä niitä voisi käyttää koulussa. Edellisten luentojen perusteella mä uskon, että aika moni teistä on jo käyttänyt selkokirjoja koulussa, mutta siltä varalta, että joku ei ole, niin toivottavasti tästä saa nyt paljon uutta tietoa. Ja joka tapauksessa toivon, että kaikki saavat uutta tietoa, koska kerron muutamasta uudesta selkokirjasta ja parista hyvästä linkistä, joiden takana on paljon, paljon ideoita, tai siis kirjavihjeitä. Tällä etusivulla on mun yhteystiedot, jos joku haluaa lähettää palautetta tai kysymyksiä. Ja sitten on mun blogin linkki. Mä kirjoitan suomeksi selkokielellä ja helpolla englannilla blogia suomen kielestä. Ja sitten toi viimeinen alimmainen linkki on linkki tähän esitykseen. Ei tähän videoon, mutta tähän diaesitykseen. Eli jos haluatte myöhemmin palata johonkin diaan tai sitten vaikka jakaa tutuille, niin se sopii. Eli tässä on tosiaan kaikki ne selkokirjat, jotka on mukana näissä paketeissa. En ihan tarkalleen muista, mikä on missäkin, mutta kyllä muistan, koska nämä on järjestyksessä. Eli ykkösessä on Tapani Bakeen Polttava rakkaus. Kakkosessa on Harri Veistisen Kotitekoisin poikabändin alkeet. Kolmosessa on Dracula, nelosessa Punainen kuin veri. Ja sitten kaikissa on toi Hotakaisen Tuntematon Kimi Räikkönen. Kaikki muut, paitsi Tapani Bakeen Polttava rakkaus, taitaa olla selkomukautuksia. Eli ne on kirjoitettu jonkun alkuperäisen kirjan pohjalta. Tapani Bakeen Polttava rakkaus on sitten kirjoitettu suoraan selkokielelle. Miten selkokirja eroaa alkuperäisestä teoksesta? Niin mä oon jakanut nämä kuvaukset kahteen kohtaan, eli mitä tapahtuu aina ja mitä tapahtuu usein, vähän kirjasta ja kirjoittajasta ja kustantajasta riippuen. Eli selkokirjassa on aina helpommat sanat ja helpommat lauserakenteet. Niissä on vähemmän yksityiskohtia, johtuen ihan siitäkin, että sen pituuden täytyy lyhentyä, koska selkokirjan maksimipituus on noin 200 sivua. Ja se on se koko, tai tärkeä iso idea, että se kirja lyhenee. Ja se lyhenee poistamalla yksityiskohtia, poistamalla sivujuonia. Joskus voi poistaa jopa kokonaisen sivuhenkilön, jos ei se ole kauhean merkittävä juonen kannalta. Ja sitten se, mikä usein pistää ensimmäisenä silmään, on toi selkokirjan liehureunainen taitto. Eli palsta on kapeampi ja vaan toinen puoli on tasattu. Mä oon kuullut aika montakin kertaa, että joku on ottanut kirjastossa hyllystä selkokirjan ja sanonut, että en lue, että on runokirja. Eli selkokirjat saattaa näyttää runokirjoilta, mutta ne ei ole, ellei ne ole sitten selkokielisiä runokirjoja. Mutta sitten usein, mitä on selkokirjassa, niin on erilainen kansi johtuen tekijänoikeussyistä ja siitä, että on tosi tärkeää, että se selkokirjan ottaja varmasti tietää, että kyseessä on selkokirja. Itse tykkään siitä, että selkokirja olisi mahdollisimman samannäköinen kuin alkuperäinen, mutta toisaalta ymmärrän sen, että alkuperäinen kuvittaja ei vaikka halua antaa sitä kantta tai kustantaja kantta selkokirjaan. Sitten ainakin mun selkokirjoista mä pyrin siihen, että niissä on aina henkilöluettelo ja sisällysluettelo, eli kaikki luvut on nimetty ja sitten ne
ne on merkitty sen kirjan alkuun. Parhaimmillaan selkokirjan juonesta pääsee perille pelkästään lukemalla sisällysluettelon. Ja siinä on joskus sellainen riski, että se paljastaa ehkä juonesta vähän liikaakin, mutta mun mielestä se on ihan sallittua. Tarkoitus on kuitenkin, että lukija lukee sen kirjan loppuun, niin että mikä tahansa vaan auttaa, niin se on hyvä. Muutamaan selkokirjaan mä oon saanut myös kartan. Eli esimerkiksi tuossa Sallasin mukaan punainen kuin verikirjassa on Tampereen, tai selkokirjassa on Tampereen kartta. Sitten mahdollisuuksien mukaan, eli riippuen siitä, onko löydetty kuvittaja tai onko kuvittaja saanut rahoituksen, niin selkokirjassa on ymmärtämistä tukeva kuvitus. Siihenkin on omat ohjeensa, että minkälaisia selkokirjojen kuvien pitäisi olla. Tärkeintä on se, että ne noudattaa sitä tekstiä. Sitten kronologinen kerronta ei ole mitenkään välttämätön, mutta ainakin mä oon pyrkinyt siihen, että kirjassa ei ole kauheasti plus vaan perfektiä, eikä sellaisia epäselviä takaumia, vaan että asiat kerrotaan siinä järjestyksessä, kun ne tapahtuu. Se on myös kauhean hauska asia siinä mukauttamisvaiheessa, laittaa niitä asioita eri järjestykseen. Ja sitten selkokirjoissa on yleensä enemmän, ainakin mun tekemissä taas, enemmän dialogia ja sitten selkeät johtolauseet. Eli se, että kerrotaan aina mahdollisimman selkeästi, kuka puhuu, jotta sen lukijan ei tarvitse miettiä sitä. Lukijalla on todennäköisesti paljon muutakin mietittävää kuin se, että kenenkä repliikki mikäkin on. Ja toi merkki, joka tuossa näkyy, on Selkokeskuksen selkokirjatyöryhmän myöntämä selkotunnus. Eli siinä vaiheessa, kun selkokirjalle haetaan apurahaa, tai ehkä viimeistään siinä vaiheessa, kun selkokirja on jo taitettu, ja niin se hyväksytään vielä tuolla selkokeskuksella, jolloin sitten saa selkomerkin, joka tarkoittaa, että se on kriteerien mukaista selkokieltä. Ja tässä on nyt sitten esimerkki tuosta tuntemattomasta Kimi Räikkösestä. Eli siinä lukuklaanipaketissa on sekä tämä alkuperäinen teos että sitten selkomukautettu teos. Sehän ei todellakaan varsinaisesti ole mikään nuorten kirja, mutta kyllä sen nuoretkin voi lukea. Siinä ei ole mitään sellaista, mikä ei nuorille sopisi. Ja tosiaan, kun se kertoo Kimi Räikkösen elämästä, niin varmasti herättää keskustelua ja kiinnostusta. Tässä on esimerkkinä pätkä alkuperäisestä tekstistä, Kari Hotakaisen kirjoittama. Eli siinä on, tämä on aika lailla kirjan loppuvaiheelta, muistaakseni siinä on vapaa päivä Barcelonan testiajojen keskellä. Ja Kari Hotakaisella on aikaa, tai Kimi Räikkösellä on aikaa istua ja jutella Kari Hotakaisen kanssa. Ja Hotakainen kysyy kaikki ne tyhmät kysymykset, mitä se on melkein vuoden ajan pitänyt sisällään. Eli tässä on alkuperäinen teksti ja tässä on se, millä tavalla mä oon sen mukauttanut viime syksynä. Eli se, miten mä mukautan, että kuka määrittelee, mikä on oikein ja mikä on väärin, niin se, mä teen ensin oman tekstini, sitten mä hyväksytän sen sillä alkuperäisellä kirjoittajalla, jonka jälkeen mun kustannustoimittaja vielä käy sen tekstin läpi. Ja sitten viimeisenä se selkokirjatyöryhmä vielä antaa sen selkoleiman. Eli sitten kun nämä neljä asiaa on kunnossa, niin se on mun puolesta ihan ok. Ehkä mä tänä päivänä mukauttaisin tämän jollakin tavalla eri tavalla, mutta tällaiseen lopputulokseen mä oon päätynyt viime syksynä. Eli mitä mä oon tehnyt tälle tekstille? Mä oon lyhentänyt sitä. Mä oon merkinnyt selvästi sen esimerkiksi tällä ekalla. Saanko mä maalattua? En saa. Oho, anteeksi. Eli täällä ylhäällä on, että selvästi merkitsen, että minä kysyn, kun täällä alkuperäisessä on, että seuraavaksi haluan tietää, niin tänne mä oon kirjoittanut niin kuin tällaisen dialogin. Ja sitten Kimihän vastaa tässä aika monisanaisesti, niin mä oon sitten tiivistänyt sen vastauksen vähän lyhyempään. Ja sitten se, mikä mun mielestä tästä esimerkistä tulee aika hyvin esille, on se, että tämä alkuperäinen teksti niin kuin jatkaa vielä tästä samasta teemasta, eli siinä on aika paljon, niin kuin, paljon asiaa.
ja yksityiskohtia, mutta sitten tämä selkoteksti menee jo seuraavaan aiheeseen, eli tässä tapauksessa Kari Hotakaisen seuraavaan kysymykseen. Eli totta kai sitä alkuperäisestä kirjasta lähtee paljon pois, mutta se on sitten selkomukauttajan tehtävä jättää sinne ne kaikista tärkeimmät asiat. Eli niin, että se juoni säilyy, mutta myös, että se tunnelma ja tyyli säilyy. Jos joku ajattelee nyt, että mitäköhän Kari Hotakainen tästä ajattelee, niin en tiedä. Olen saanut häneltä vastauksen silloin ihan alkuvaiheessa, kun luetin ensimmäisen kerran, niin vaan, että kiitos, asia on minulle outo ja uusi, niin en osaa sen enempää kommentoida, mutta että ok. Tässä on sitten ideoita siitä, että miksi ja miten käyttäisin selkokirjoja koulussa. Varmasti aika moni käyttääkin niitä jo, mutta kuitenkin olen ne tähän listannut. Eli nimenomaan se, että selkokirjojen avulla kirjallisuudesta ja kirjoista voi nauttia heikommallakin kielitaidolla. Oli sitten kyseessä suomen kielen oppija tai sitten äidinkieleltään suomenkielinen, jolla on lukemisen kanssa vaikeuksia. Ja sitten ryhmä voi käsitellä samaa kirjaa kahdella eri vaikeustasolla, eli esimerkiksi tuohon Punainen kuin verikirjaan tai Räikkösen elämäkertaan on molempiin valmiina kysymyksiä, joita voi käyttää luokassa. Ja koska ne kysymykset on tehty selkokirjaan, joka on tehty sitä alkuperäisestä kirjasta, niin ne sopii ihan hyvin ne samat kysymykset myös siihen alkuperäiseen teokseen. Mutta se, että kenenkään ei tarvitse jäädä pois keskustelusta sen takia, että se kirja on liian vaikea, koska voi lukea sitten selkokirjan. Ja sitten kun se lukeminen on selkokirjan avulla helpompaa ja nopeampaa, niin lukuhaluton oppilas voi löytää lukemisen ilon. Ja sitten ehkä ihan seuraava kirja ei vielä ole tavallinen kirja, mutta muutaman selkokirjan jälkeen voi hyvinkin olla, että kiinnostus ihan tavallisia kirjoja kohtaan sitten herää. Ja tosiaan se, että selkokirjan jälkeen on toivottavasti matalampi kynnys tarttua myös yleiskieliseen kirjaan ja voidaan ajatella, että selkokirja toimii ikään kuin siltana kohti yleiskielistä kirjallisuutta. Tietysti joidenkin lukijoiden kohdalla voi olla, että ei koskaan pysty lukemaan tavallista kirjaa, että tavallaan jää sille selkokirjojen tasolle, mutta sekin on kuitenkin parempi kuin ei yhtään mitään. Sitten mä oletan ja ajattelen, että selkokirjat vois toimia hyvin ääneen luettavina, koska ne on lyhyempiä ja niiden lukeminen on tietysti nopeampaa ja sitten myös se, että ne voi ehkä jättää enemmän tilaa mielikuvitukselle ja sitten jos vaikka haluaa luettaa sitä kirjaa oppilaillakin ääneen, niin sitä on miellyttävämpi lukea sitä selkotekstiä kuin oikeaa alkuperäistä kirjaa. Ja ei ole kiellettyä, että ihan tavallisetkin lukijat tarttuisivat selkokirjoihin, vaan hyvätkin lukijat voi rentoutua helpon ja nopealukuisen kirjan kanssa. Ja monille se voi, tai en tiedä, mutta olettaisin, että joillekin edistyneille oppilaille se voisi olla ihan mielenkiintoistakin katsoa, että minkälainen se selkokirja on ja miten se eroaa tavallisesta tai alkuperäisestä. Ja itse olen käyttänyt klassikot tutuiksi vauhdilla -metodia muutamankin klassikon kanssa. Eli voi lukaista klassikon, itse luin Juhani Ahon Rautatien, vaikkei se pitkä ole se alkuperäinenkään, mutta luin sen kirjan ensimmäisen ja ehkä viimeisen kerran selkokirjana. Ja sitten sen jälkeen katsoin alkuperäisestä tyylinäytettä ja katsoin sen elokuvankin. Mutta tosi paljon klassikoita on selkomukautettuna, joten niihin voi tutustua selkoversioina. Ja erityisesti historiasta ja jonkin verran luonnontieteistä on selkokirjoja, tosi hienoja kuvitettuja selkokirjoja, niin niitä voi oikein mainiosti käyttää reaaliaineiden tukena. Sitten tässä on linkki dokumenttiin, jossa on monivalintakysymyksiä selkokimistä. Siellä on myös oikeat vastaukset lopussa, niin niitä ei kannata antaa oppilaille heti. Mutta jos haluaa, niin niitä voi vapaasti käyttää ja jakaa ja hyödyntää. Ne on tosi simppeleitä, eli niissä on kysymys ja 3 vastausvaihtoehtoa. Ja myöskin näiden kysymysten ja vastausten avulla voi saada hyvän kuvan kirjasta, jos ei ehdi lukea selkokirjaakaan. Mutta nämä on tosiaan olemassa tuossa linkissä ja sitten kaikki nämä tehtävät löytyy myös mun kotisivuilta.
Ja toiset tehtävät on tuohon punainen kuin veriselkokirjaan ja myöskin valkea kuin lumikirjastaan kysymyksiä. Ja muistaakseni siitäkin on ehkä, ei siitä on vaan kysymykset. Mutta punainen kuin verikirjaan mä tein tohkeessani silloin, kun se kirja ilmestyi, niin jopa tällaisen verkkokurssin, joka on ilmaiseksi käytettävissä. Mutta siinä on siis aina kerrottu lyhyesti, mitä jokaisessa luvussa tapahtuu. Sitten on sanasokkeloita tai muita vastaavia tulostettavia tehtäviä ja monivalintakysymyksiä. Ja muutaman mä oon jopa lukenut ääneen, mutta sitä mä en saa enää tehdä. Mutta punainen kuin verikirjasta on tehtäviä. Ja lisäksi tuossa samassa linkissä on mahdollisuus myös tulostaa niin kuin Google-dokumenttina ne monivalintakysymykset. Eli jos haluaa käyttää niitä paperilla, niin se onnistuu myös. Ja tässä on linkki kirjalistaan. Tämä on sen listan ensimmäinen sivu ja toisella sivulla on lisää. Niin muutamia, tai siis toivottavasti kaikki tämänhetkiset selkokirjat, jotka sopii yläkouluun ja varmaan myöskin lukioon sitten osa. Eli mä kollegan Riikka Tuohimetsän kanssa, Riikka on siis tuon Rampo-kirjan mukauttaja, niin sen kanssa mietittiin, että mitkä kirjat sopis erityisesti yläkouluikäisille ja laitettiin ne tuon Bitly-linkin taakse. Yläkoululaisille on aika paljon selkomukautuksia ja suoraan selkokielelle kirjoitettuja kirjoja. Alakoululaisille on jonkin verran vähemmän. Toinen kiva lista on, mä näytän kohta esimerkin siitä, miltä se näyttää, on tämmöinen selkokirjoja eri-ikäisille lukijoille. Mä aloitin sen listan tekemisen viime keväänä, kun mä huomasin, että Facebookin ryhmistä kysyttiin tosi usein, että mitkä selkokirjat sopis minkäkinlaisille lukijoille. Ja sitten mä laitoin, no näytän kohta, mutta laitoin listan kasaan ja jaan sen ihmisten kanssa ja pyysin, että sitä täydennettäisiin, jos sieltä puuttuu jotain. Eli siellä on sekä selkokielisiä romaaneja että novellikokoelmia. Kuka tahansa voi muokata ja hyödyntää sitä. Sitä voi varmaan kuka tahansa myös niin kuin sekoittaa, mutta toistaiseksi kukaan ei ole onneksi tehnyt niin. Ja haaveena on se, että yhdessä paikassa olisi kaikki kirjat, mutta myös sitten kirjoihin liittyvät tehtävät ja opetusideat, jos niitä on. Ja tavoitteena on iloinen ja selkokirjoista tietoinen opettaja tietysti ja sitten lukeva oppilas. Se lista näyttää suurin piirtein tältä. Eli siinä lukee kirjoittaja ja selkomukauttaja tai selkokirjoittaja ja selkokirjan nimi. Sitten siinä on sivumäärä. Se voi olla ratkaiseva tekijä joillekin. Ja sitten siinä on 5 eri ikäryhmää, eli alakoulun alemmat luokat ja alakoulun ylemmät luokat, yläkoulu, lukio ja ammattikoulu ja aikuiset. Ja sitten vuosiluku, milloin se kirja on ilmestynyt. Ja tuosta vuosiluvusta voi vaikka päätellä sen, että onko sitä mahdollisesti vielä saatavissa kaupoista tai verkkokaupoista, kustantamoilta paljon isoja eriä vai onko vaan kirjaston varassa. Ja näitä rakseja voi kuka tahansa myös vaihdella, eli jos joku on sitä mieltä, että joku kirja ei sovikaan jollekin ikäryhmälle, niin voi käydä vapaasti vaihtamassa rastin paikkaa. Tämä on vain semmoinen suuntaa antava, että yhdellä silmäyksellä näkisi, mitä kaikkia kirjoja onkaan olemassa. Sitten jos kysytään, että mitkä asiat tekee selkokirjasta helpon, niin tietysti tärkein se on se sanasto. Sanasto ja aihepiiri. Mitä tutumpi se on, niin sitä helpompi se kirja on. Myös kirjan pituus vaikuttaa ja lukujen pituus. Ja sitten se, että kuinka tuttu se kirja yleensä on. Jos se on sellainen kirja, mitä kaveritkin lukee, niin kuin vaikka Rambo, niin sitten se selkokirja saattaa tuntua kiinnostavammalta ja helpommalta kuin joku täysin tuntematon kirja, mistä ei tiedä vielä mitään. Ja elämän kerran kohde, jos se kiinnostaa, niin sitten kirjakin saattaa mennä, vaikka olisikin vähän vaikeamman tuntunen se kieli. Ja sitten yleensäkin se, että mitä kaverit lukee, niin se varmasti vaikuttaa siihen, että tekeekö mieli tarttua siihen kirjaan ja saako se luettua loppuun asti. Aika monessa nuorten selkokirjassa on kuvitus,
ei ihan kaikista, mutta useasta on, ja se tietysti auttaa. Ja yleensä selkokirjoissa on myös pikkusen isompi fonttikoko kuin tavallisissa. Tehtävistä mä tiedän vaan sen verran, että mun selkokirjoissa on tehtäviä, ja mä yritän aktiivisesti suositella, että muutkin kirjoittajat tekis kirjoihin edes joitain tehtäviä, koska siinä vaiheessa, kun on hionut sitä selkomukautusta noin puolen vuoden ajan, niin sen kirjan osaa aika hyvin ja niiden tehtävien tekeminen ei kauaa kestä. Niin toivon, että jatkossa on lisää enemmän tehtäviä kaikkiin selkokirjoihin. Jos joku on nyt tämän esityksen aikana ajatellut sitä, että hei, mäkin haluan selkomukauttajaksi tai mäkin haluan kirjoittaa selkokirjan, niin tässä on siihen ohjeet. Eli multa ei ainakaan kukaan ole koskaan tilannut yhtään selkokirjaa, eli mä oon itse saanut sen idean siitä, että mikä kirja olisi hyvä mukauttaa. Sitten mä oon kysynyt lupaa alkuperäiseltä kirjailijalta ja kustantajalta. Jos kirjoittaa itse selkokirjan alusta lähtien, ei tietenkään tarvitse kysyä lupaa keneltäkään. Sitten aiesopimus oman kustantajan kanssa tarkoittaa sitä, että mä oon ottanut yhteyttä selkokirjoja kustantaviin kustantamoihin ja esitellyt tämän ideani, ja sitten he on sanoneet, että jos sinä saat tukea ja jos me saadaan tukea, niin me voidaan julkaista tämä kirja. Ja sen jälkeen on kirjoitustyö, nopeimmillaan muutamassa viikossa, yleensä siinä menee muutama kuukausi, koska se tehdään kuitenkin oman työn ohessa, ja vaikka se on mun mielestä hauskaa ja helppoa, niin se on kuitenkin hidasta, koska siinä on niin paljon sellaista pientä viilattavaa. Mutta joka tapauksessa kaikki työ pitää tehdä tammikuuhun mennessä tai tammikuun loppuun mennessä, koska silloin haetaan selkokirjan kirjoittajan apurahaa Kehitysvammaliitolta. Eli silloin pitää olla se mielellään koko käsikirjoitus valmiina, koska mitä valmiimpi se on, niin sitä paremmat mahikset on saada apuraha. Apurahapäätös tulee yleensä huhti-toukokuussa, ja sen jälkeen kustannustoimittaja hioo sen tekstin tai lukee sen tekstin ja ehdottaa muutoksia, ja sitten kirjoittaja tekee ne muutokset. Kirja taitetaan ja selkokirja julkaistaan. Ja tässä on vielä muutamia juttuja, mitä mä yleensä teen. Eli mä ensin tietysti luen sen kirjan monta kertaa ja kuuntelen sen huolellisesti, jos voi. Sitten mä rupean sotkemaan sitä. Mä laitan sinne ympyröitä ja rasteja ja huutomerkkejä ja vedän rumasti yli, että jos on joku turha kohta. Ja sitten kun mä oon käynyt sen kirjan läpi sillä tavalla, niin sormia syyhyttää saada kirjoittaa se. Eli sitten mä kirjoitan sen itse koneelle. Joku on joskus kysynyt, että saanko mä sen alkuperäisen tekstin itselleni jotenkin digitaalisesti, niin en saa, että mä kirjoitan sen itse alusta lähtien. Ja samalla kun mä kirjoitan sitä selkokielelle, niin mä ajattelen jo sitä kuvitusta ja henkilöluetteloa ja lukujen nimiä. Ja sitten kun se kirja on valmis, mun mielestä niin kun se perusasiat on kasassa, niin sitten mä käyn sen vielä kerran ihan supertarkasti läpi sen alkuperäisen kirjan rinnalla, niin kuin lukuluvulta, jotta se juoni ja erityisesti se tunnelma pysyy samana. Sen tunnelman säilyttäminen on mun mielestä tosi tärkeää, ja se on ehkä se kaikista vaikein juttu. Ja sitten mä tulostan sen ja oikoluen sen vielä paperilta, ja sitten kun mä oon ihan varma siitä, että mä oon itse tyytyväinen siihen lopputulokseen, niin sitten mä lähetän sen sille alkuperäiselle kirjailijalle ja muutamille koelukijoille. Ja sitten kustantaja ja taitteja tekee sitä taittonäytteen sitä apurahaa hakua varten. Selkokirjoja ei kauheasti näe missään muuta kuin kirjastoissa ja kirjamessuilla joskus. Muutamissa kirjakaupoissa, esimerkiksi akateemisessa, mutta tavallisissa kirjakaupoissa tai marketeissa niitä ei ole. Kirjastossa ne on usein kolmella osastolla, eli lasten osastolla, nuorten osastolla ja aikuisten osastolla. Ja hakusanalla selkokirja saa noin 350 teosta tällä hetkellä. Kannattaa käydä suoraan selkokirjoja julkaisevien kustantajien nettisivuilla. Avain on iso kustantaja, siis Avain tekee paljon selkokirjoja. Opike on Kehitysvammaliiton kustantamo, niin he tekee paljon. Reuna on alkanut viime vuosina tehdä selkokirjoja ja Pieni Karhu.
Ja mä oon saanut tuolta mun omalta kustantamoltani avaimelta kinottua sellaisen 10 selkokirjaa 200 tarjouksen, joka on ikuisesti voimassa. Niin se on yksi tapa saada selkokirjoja vähän halvemmalla. Tässä on vanhaa tietoa Selkokeskuksen kirjakaupasta. Ei enää saa, tai siis nyt saa, nyt siellä on alle. Selkokeskuksen kirjakaupasta on tällä hetkellä loppuun myynti, eli sieltä vasta saakin edullisesti selkokirjoja, mutta varmaan ensi vuonna ei enää saa mitään. Itse käytän Buugi-verkkokauppaa, koska on ilmainen kotiinkuljetus, ja sitten Akateeminen kirjakauppa on se paikka, mistä ainakin Helsingissä niitä on myös hyllyssä. Tässä on muutamia kommentteja, mitä olen kuullut opettajilta ja selkokirjojen lukijoilta kommentteja ja niiden ja mun vastauksia. Eli joo, selkokirjat on vähän hintavampia. Minä en voi sille mitään, mutta jos ei voi ostaa, niin sit voi käyttää kirjastoa tai reippaasti pyytää tarjousta isommasta erästä. Jos koululla ei ole tarpeeksi selkokirjoja, niin sitten pitää vakuuttaa rehtori siitä, että selkokirjoja tarvitaan. Jos kirjastossakaan ei ole tarpeeksi, niin kirjastoissa tai voi varata kirjoja muista kirjastoista, jotta niitä saa sitten koko ryhmälle, jos on tarve. Jos on idea jostakin kirjastosta pitäisi saada selkomukautus, niin silloin voi olla yhteydessä siihen kirjailijaan tai selkomukauttajaan tai selkokustantajaan ja ehdottaa. Aika moni tänä vuonna ilmestyneistä selkokirjoista on sillä tavalla, että joku opettaja, että selkomukauttaja on kysellyt vaikka sosiaalisessa mediassa, että mistä kirjasta olisi hyvä saada mukautus. Joku on ehdottanut ja sitten selkomukauttaja on ryhtynyt toimeen. Eli jos teillä on nyt jo joku idea, niin se ei varmaan ensi vuoden kirjaksi vielä ehdi, mutta ehkä seuraavan vuoden kirjaksi. Jos ei tiedä, minkä kirjan lukisi tai luettaisi, niin kannattaa hyödyntää tuota selkokirjat-listaa. Ja sitten Facebookissa on selkokirjalukupiiri-niminen ryhmä, jossa voi keskustella selkokirjoista niin paljon kuin haluaa. Eli sieltä voi kysellä myös yksityiskohtaisempia juttuja. Ja jos joku opiskelija tai lukija sanoo, että tykkään selkokirjoista, mutta ne on liian helppoja, mitä teen, niin sehän on vaan, tuossa on kirjoitusvirhe, sehän on vaan hieno juttu. Eli sitten se lukija ei enää tarvitse selkokirjoja, mutta voi ihan hyvin kuitenkin lukea niitä vaan huvin vuoksi. Ja tosiaan lukeminen kuuluu kaikille. Mä tykkään siitä. En muista minkä tahon slogan se on, mutta lukeminen kuuluu kaikille. Kaikilla on oikeus lukea ja nauttia lukemisesta, vaikka kielitaito ei tavallisen kirjan lukemiseen vielä riitä. Tässä on vielä mun selkotuotannosta, tästä on jäänyt yksi kirja pois, mä varmaan, no yösyöttö ei nyt ehkä sovi alakouluun eikä yläkoulun lukiolaisille ehkä, jos on kiinnostunut aihepiiristä. Mutta alakouluun kaikille varmasti tuttu Sinnekkää Tiina Nopolan Heinähattu ja Viltti Tossu Ärhäkkö koululainen. Siitä ilmestyy muuten elokuva helmikuussa, niin se on aika mukava yhteensattuma. Siitä on muutama vuosi sitten tullut selkoversio. Ihan tämän vuoden viimeisimpänä mukautuksena multa on tullut Vuokko Hurmeen Kiepaus, jossa päähenkilö on 8-vuotias tyttö ja siinä eletään maailmassa, joka on kääntynyt ylös alaisin. Ja mä oon kuullut, että koska se tarina on niin jännittävä, niin että toi kirja sopisi hyvin myös joillekin yläkoululaisille. Eli siihen kannattaa tutustua ja siihen on myös tehtäviä. Sitten yläkouluun ja lukioon on toi Sallasi mukaan Lumikki-trilogia, joka lyhenee koko ajan. Tuossa ekassa on vähän yli 200 sivua. Sitten mä itsekin huomasin, että Valkea kuin lumi on lyhyempi ja musta kuin Ebenbu on kaikkein lyhyin. Joko mä oon, en tiedä, mä luulen, että mä oon ehkä kehittynyt mukauttajana niin, että mä oon ronskimin ottanut pois sieltä yksityiskohtia niin, että se tarina on lyhentynyt. Sitten toi Kimi Räikkönen ja oon kuullut, että jotkut olisi luettanut Juurihoitoa, joka ei myöskään siis ole mitenkään nuorten kirja, mutta ei siinä mitään sellaistakaan ole, mikä ei nuorille sopisi, niin sitä voisi joku myös kokeilla selkokirjana, jos kiinnostaa. Tämä oli mun esitys selkokirjoista. Ottakaa yhteyttä, jos on jotain kysymyksiä tai kommentoitavaa,
Ja hyödyntäkää sitä selkokirjat-listaa, ja jos haluatte, niin voitte myös täydentää sitä, jos huomaatte, että sieltä puuttuu jotain. Mukavaa illan jatkoa!